Jääkaappikatsaus. Näyttää kuhtalaisen ankeelle tällä hetkellä. Mitäs tosta ketsupista ja oivariinista sais? On se vielä näköjään hengissä toikin. Siinä olisi mustaherukkaa ja avattu vaniljakastike. 6.6. No niin. Kyllä. Maito taitaa olla vielä hengissä. Toinen 10. No se on. Joo. Ei ole ihan suurimmat eväät nyt tällä hetkellä täällä vähävirtaisessa. Eiköhän se tästä.